ja komeita vehkeitä. Joo. Mä en lyö sua tosta kuplasta, mutta aika siisti. Se on Mustangi, oikee rähkö. Siistejä vehkeitä kyllä. Vanha Golfi siinä. Olisiko ollut kakkospumppuja? Siinä on taunus. Silloin kuule vedetty tota noin, tai siis toi on vetänyt toi tiedät kyllä kuka. Se on tiedätkö kyllä. En mä tästä olisi. Mertsumiehille mertsuja. No toi on just se. Ei ollut tässä. Kato. Kato, siellä tulee Porsche tulee. Kuka toi 911, niin on ihan parempi. Hienoja vehkeet. Mikä. Ai, et. Kato. Toi komea Esko tulee siellä. Koira kattelee sieltä. Mikä meno? Parit Fiat. Ei oo hinauksessa kumpikaan, niin toihan on hyvä juttu. Tulee vaan tulee. Siinä kun örskyttää vähän. Örs. Kato! Tulihan se E30. Yes! Tuli. Ai saatana. Tossa autossa haisee kuule pillu, voi kertoa. Joo. Tää toinen tulee heti tuo melkein perässä. Ai ittä! Autojen auto. Tossa on kuningasauto. E30 BMW on kaiken hienoa.
Mä sanon, että tulee. Ihan varmasti. On täällä kyllä muitakin hienoja. Katsokaa. Sieltä tulee vähän uudempaa kalustoakin. Kyllä tommonenkin niinku ehkä kelpaisi. Ei näin rahoilla ei osteta tommosia. Benz Mafia taas. Tulispa vielä yksi E3. Katsot, sieltä tulee kublaa. Kublaa tulee sieltä. Puutuu käsi. Aika siisti. Noin kaikki melkein noin kublakki romurallissa vedet paskaksi. Kato. Mikäs se sieltä tulee? Piano. Kun mies soittaa piano. Taas tulee kupla. Chaappi. Onko tuo taas E30? Oi jättä. Olisikohan myynnissä? Ykköskoppasta eskorttiakin löytyy sieltä kyllä. On se kaunis toi kyllä ykköskoppa. On. Ei voi muuta sanoa. Ihana. En tiedä, onko itse trapaunt. Kaksi tahti haisee. Oi. Mä luulin jo, että tää on oikeesti, että toi tulee noin. Mut täällähän vaan autoja tulee ja tulee. Ei tainnut olla ihan toi nosturi hiiappi. Nyt tää tasu. Mutta hienoin auto on kumminkin toi punainen Nissani tuolla taustalla. Eikö on näin? Joo, mennään. Älä hakkaa.